Miltä se sitten tuntuu käyttää digitaalisia palveluita, kun on esimerkiksi lukivaikeus? Siitä me voimme saada jonkinlaisen käsityksen esimerkiksi tämmöisen Funkify-simulaattorin avulla. Käytän tässä nyt Chrome-nettiselainta ja olen Chrome Web Storesta ladannut tällaisen Funkify-simulaattorin, joka on maksuton. Siitä löytyy kyllä maksullinenkin versio, mutta tällä ilmaisellakin pääsee ihan hyvin kokeilemaan. Täältä löytyy tämmöisiä tyypillisimpiä haasteita, mitä digitaalisten palvelujen käyttäjillä voi olla. Mutta otetaan nyt täältä tämä lukivaikeus, dysleksia Dani, ja tästä pystyy myös hieman säätämään sitä, että kuinka nopeasti vaikka nuo kirjaimet vaihtavat paikkaa. Mutta toki nämä ovat aina yksilöllisiä kokemuksia, miten se lukivaikeus näyttäytyy, ja laitetaan tuota vielä päälle. Mutta tästä saa hieman jo käsitystä, että miten vaikka tiedon etsiminen, jos on paljon tekstimassaa, niin kuinka haastavaa se voi olla, miten hidasta on lukea tekstiä, kun kirjaimet vaihtavat paikkaa tai rivit hyppivät. Toinen sellainen haaste, mikä voi olla, on esimerkiksi keskittymisen tai tarkkaavaisuuden ongelma. Millä tavalla ympäristöstä kuuluvat äänet häiritsevät palvelun käyttämistä, työn tekemistä. Miten eri mainokset ne saattavat kiinnittää huomion ja vaikeuttaa keskittymistä. Ympäristön merkitys on aika suuri. Monet käyttävät esimerkiksi vastamelukuulokkeita, jolla pystyy sitten hieman säätelemään sitä ympäristön ääniä, jotka voivat sitten häiritä. Tai sitten saattaa olla, että on esimerkiksi ihan motorista haastetta. Hiiren käyttö voi olla hankalaa, hiiri hyppii, niin miten sitten käyttää erilaisia palveluita, jos se hiiri siellä heiluu ja hyppii, kun käsi tärisee. Tässä tämmöinen pieni kurkkaus siihen, millä tavalla erilaisen oppijan haasteet voivat näyttäytyä digitaalisissa ympäristöissä.